Hyvät naiset, tämän ottelun arvostelu tuomarit Arvo Kivelä, Mika Lindgren sekä Esa Lehtosaari. Kehätuomarina toimii Jere Kanninen. Ensimmäiseksi esitellään ottelija sinisessä kulmassa. Hänellä on yllä valkoiset housut, jossa on mustat raidat. Eilisessä punnituksessa hän painoi 66,6 kiloa. Tämä on hänen ensimmäinen ottelu ammattilaisena. Hän tulee Nigeriasta. Ladies and gentlemen, introducing to you firstly the fighter in the red corner, weighing at 66.6 kilograms. Making his professional debut tonight, please welcome Johnny. Kolme ottelua, joista kolme voittoa. Hän on kotoisin Kuopiosta. Ladies and gentlemen, introducing the fighter in the red corner, weighing 66.6 kilograms. His record stands at 3-0, 3 wins and no defeats. Hyvät naiset ja herrat, Matias Laitinen. Mistä ollenkaan. Mutta tänään ja haapoja jos... tietenkin on vielä mistä. Siinä tuli oikea rivasta vastaan. Hieno suoritus. Kyllä, ja näin laskee Haruda lukua. Seuraava eurooppalistalainen, Matias Laitinen. Kyllä, Matias Laitinen, kuopiolainen nuori mies, antaa nyrkkeilykoulua Nigerian miehelle. Ja nyt katsotaan sitten, pitääkö Laitisella maltti vai juokseeko hän sitten Haruda vastaiskuun kokemattomuutta. Useinhan on nähty, että näillä Afrikan miehillä, kun heitä pääsee kunnolla tällämään, niin menee luonne, mutta Haruda ainakin... Ja turhautuu voimakkaasti. Niin, mutta Haruda ainakin yrittää, että siitä taas kova isku vasta. Haruda kyllä kauho ohi, toi on turhauttavaa, kun kaveri on noin nopea jaloilla. Vasen oikea Laitiselta. Ai! Ottelu päättyy tähän. Tämä päättyy tähän. Oli upea suoritus Laitiselta. Laitinen ottaa kovimmat vetelit tänä iltana tässä Olavinlinnan kehässä. Ja saa nähdä, saako Haruda jatkossa ennen kovin montaa matsia. En tiedä, vaikea on. Debyytti aloittelevalle suomalaiselle, jossakin lahjakkaalle, niin tyrmäyksellä. Niin potku siitä. Haruna ei sitten toipunut missään vaiheessa, niin pääsi hyvin sitten vielä toisen kerran käyttämään lattiassa, että positiivinen esitys. Siinä tulee se oikea ja tässä on tämä jälkimmäinen tilanne, toinen oikea. Menee vasen ohi, mutta oikea osuu vasemmalla koukulla askeleella eteenpäin ja se menee ohi ja sitten oikea sieltä perään putum. Ja Haruna kuuntelee lukua toistamiseen ja samalla... Hänet lasketaan sieltä pihalle. Ja kyllähän Haruna aika usvassa ja hämärä rajamailla tuossa oli. Joo, ilman muuta oikea ratkaisu tuomarilta ja valppaana seurasi tilannetta. Niin näinhän se kuuluu toimia. Upeasti oli yleisö mukana. Laitisella 4. voitto. Hänen vastustajillaan ei ole vielä yhtään otteluvoitto. Semmoinen mielenkiintoinen. Ja ensimmäinen tyrmäysvoitto, joo, kyllä. Joo, kyllä. Näin on saatu Matias Laitisen hanskat pois käsistä ja nyt tuomio julistus. Työrunkkasista ja voimme julistaa ottelun voittajan. Hyvät naiset herrat, tämän ottelun voittaja kolmannessa erässä ajassa 1:31 teknisellä tyrmäyksellä. Ladies and gentlemen, we have time of 1:31 in round number 3 when our referee in charge calls a halt to the contest. The winner by TKO, hyvät naiset ja herrat, Matias Laitinen! Teknisellä tyrmäyksellä voitto Matias Laitinen, Suomi ja Kuopio. Ja Harunan debyytti päättyy sillä pahimmalla mahdollisella tavalla, eli tyrmäystappioon.